Onko se heti linjaa? Hei, täällä sitä ollaan. Maanantai 11. päivä maaliskuuta vietetään meidän tätä perinteeksi tullutta Skypeä, mutta ehkä nyt se voisi sanoa, että vähän erilaisissa fiiliksissä ja erilaisissa maailmantilanteissa, ainakin näin Suomen tilanteissa. Moi vaan nyt kuitenkin kaikille käydään vähän ajankohtaisia asioita läpi. Mä oon Höttösen Annu ja tuttuun tapaan kaksikkoparina mulla on Marjukka Manninen. Joo, hyvää iltapäivää vaan minunkin puolestani ja tosiaan niin kuin Annu tuossa jo alkuun sanoi, niin tilanne on varsin erilainen kuin aikaisemmin ja tietenkin meidän valmistelijoiden näkökulmasta ainakin, ja musta tuntuu, että aika lailla myöskin kattavasti Suomen laajuisesti ollaan sitä mieltä, että ikävä, että ollaan ajauduttu tähän tilanteeseen ja tosiaan viime perjantainahan nyt tilanne oli sellainen, että ensinnä hallitus kaatui ja samalla sitten myös tämä hallituksen hanke tällaisenaan, eli viedä heidän linjaamaansa maakunta- ja sote-uudistusta, niin se projekti sinänsä lakkasi tai sille tuli piste ja nyt me sitten katsotaan täällä, että miten hallitusti tämä kyseinen hanke ajetaan alas. Ja sitten toisaalta taas keskustellaan myös paikallisesti siitä ja katsotaan myöskin valtakunnan tasolla, että mitä asioita sitten jatkossa tehdään ja miten me tämä hallittu alasajo sinänsä tehdään vastuullisesti ja niin, että saadaan paketoitua asiat semmoiselle tolalle, että jos ja kun jonkinnäköinen uudistus lähtee uuden hallituksen muodostuttua ja sen jälkeen, kun he ovat hallitusohjelmasta päättäneet ja myöskin ehkä mallista, millä mennään eteenpäin, niin että meidän kaikki tiedot, taidot ja ymmärrys olisi sellaisessa muodossa, että sitten niitä pystytään hyödyntämään tulevaisuudessa. Joo, siinä oikeastaan tuli semmoinen niin kuin sopiva katsaus koko viikonlopun elämän yli, että eli niin kuin näette tällä hetkellä, niin se keskeinen viesti sieltä VM:n suunnasta nyt siis on ollut tämä, että hallitusti ajetaan tämä uudistustyö, tämänhetkinen uudistustyö alas ja sitten tärkeä asia on se, että se mitä valtakunnallisesti ja alueilla on tehty, hyvä työ, niin se hyödynnetään. Ja hei, vielä ennen kuin jatketaan, niin muistakaa tuttuun tapaan, niin siinä on se chatti-kohta, mihin voitte kirjoittaa meille kysymyksiä ja luetaan niitä ja kommentoidaan myös. Marjukka, mitä mieltä olet, että miten se toi hallittu alasajo ja työn hyödyntäminen, niin miten se onnistuu parhaiten? No tietenkin niin, että nyt me tehdään sitä omaa analyysiä täällä valmistelussa ja eri työryhmissä, että mihin, miten ja millä tavoin tehdään loppuraportit ja myöskin, että me lähdetään nyt käymään meidän erilaisten päättävien elimien kanssa sitä keskustelua, että löytyykö jotakin yhteisymmärrystä siitä, että mitä, missä ja milloin mahdollisesti sitten viedään alueellisesti eteenpäin. Että nyt ensimmäisenähän meidän tämän kokonaishankkeen näkökulmasta pitää katsoa, että mitä valtakunnan tasolla loppujen lopuksi tapahtuu. Että siitäkin on paljon kohdistaan ympäristössä, että tuleeko jonkun näköinen poliittinen yhteisymmärrys siitä, että joitakin asioita viedään jollakin periaatteella ja jollakin rahoituksella eteenpäin, mutta toistaiseksi meillä on tietenkin tämä valtakunnallinen linjaus, että kesän korville mennessä niin hallitusti ajetaan tämä kokonaisuus alas. Ja ohjeistus on myös niin, että semmoisiin pitkiin sitoumuksiin ei tässä vaiheessa saa ryhtyä. Ja toisaalta sitten taas, että ne sitoumukset, jotka on olemassa tämän vuoden loppuun, niin niistä niin pidetään kiinni. Meillähän on iso osa meidän valmistelijoista esimerkiksi tämmöisillä yhteistyösopimuksilla, jotka on periaatteessa vuoden loppuun asti voimassa, mutta me käydään nyt sekä lähettävien organisaatioiden kanssa keskustelua, että sitten yksilöiden kanssa keskustelu siitä, että miten se hallittu paluu, turvallinen paluu sinne kotiorganisaatioon onnistuupi ja missä aikataulussa sitä tehdään. Huomioiden sekä niiden lähettävien organisaatioiden tarpeet, yksilöt tietenkin ja sitten se, että miten me turvataan se hallittu alasajo. Meillä on nyt näistä asioista sen lisäksi, että tietenkin valtakunnallisesti odotetaan tietyt periaatteet, jotka varmaankin tarkentuu jo tällä viikolla muutosjohtajakokouksessa, mutta lähiviikkojen aikana joka tapauksessa. Meillä on omat alueelliset, eli meidän maakunnan tämän valmistelun johtoryhmä kokoontuu huomenna.
jossa me käydään aiheesta keskustelu, ja sitten taas poliittinen ohjausryhmä kokoontuu viikon päästä, eli 23. Samana päivänä on myös kuntajohtajien kokous, ja kyllä tämä on asia, joka siellä on yksi iso teema myös. Eli käydään sielläkin läpi sitä, että mitkä on ehkä ne yhteinen tavoite ja tahtotila sille, että mitä kannattaa tehdä ja mitä kannattaa tehdä nyt tämän kevään aikanakin. Ja sitten mahdollisesti löytyykö niitä yhteisen tekemisen muotoja ja pelisääntöjä sitten jatkoon. 28. päivä on näillä näkymin myös kokous, jossa on sekä johtoryhmä että poliittinen ohjausryhmä. Eli tämän maaliskuun loppuun mennessä meillä on varmasti hyvä kuva siitä ja myöskin aikataulutus, että mitä tapahtuu, milloin tapahtuu ja missä tapahtuu tämän varsinaisen valmisteluprosessin osalta. VM on tosiaan antanut jo ensimmäiset ohjeistukset, mutta ne tarkentuu sitten jatkossa. Joo, eli VM:ltä tuli tuossa viime viikon aikana sellaiset ohjeet, jotka oli lähinnä ajateltu siihen sen hetkiseen tilanteeseen, kun ei tietenkään osattu ennustaa, että minkälaista tapahtumaa perjantai tuo tullessaan. Ne oli siihen sen hetkiseen tilanteeseen ja nyt on toiveena, että saadaan ihan lähipäivinä lisätietoa VM:n suunnasta, jossa määritellään sit tarkemmin sitä, että miten nämä jatkotoimia, minkälaisia voidaan tehdä. Mutta siis eikö kuitenkin iso asia ole se, tai siis niin kuin tärkeä asia, että eihän ne haasteet, mihin tässä uudistuksella pyrittiin muutoksia tekemään ja mihin pyrittiin vastaamaan, niin eihän ne haasteet meillä katoa tältä alueeltakaan minnekään. Et asiat on edelleen olemassa ja edelleen tarvitaan korjausliikkuja ja rohkeita tekoja. Ei ne katoa, ei meiltä eikä miltään muultakaan maakunnalta. Että me ollaan paljon tässä keskusteltu siitä, että kuinka meidän maakunta on kaikista maakunnista nuorin ikärakenteelta ja meillä ei tällä hetkellä se hätä ole vielä kovin suuri, mutta että kyllä se realiteetti tulee ehkä nopeammin kuin arvaammekaan, että kun katsotaan viime vuoden, eli vuoden 2018 tilinpäätöstietoja, niin kyllä sote-kustannusten kasvu on paljon suurempaa kuin mitä se ihan sitten sitä edeltävinä vuosina on ollut, että puhutaan semmoista 4-6% kasvusta, mikä on tosi iso haaste kunnille. Sen lisäksi meillä on tulossa tulevaisuuden sairaala, joka ehdottomasti tarvitaan, mutta ennen kuin se on tullut ja lähtee toisaalta niin kuin tehostamaan tätä toimintaa, niin siinä tulee hetkellisesti myös aika isoja kuluja kunnille. Ja sen lisäksi niin aika monia kehittämishankkeita, investointihankkeita, ICT-ratkaisuja on lykätty vähän eteenpäin odottamaan tätä uudistusta ja kyllä ne pitää saada niin kuin liikenteeseen ja tämä yhtälö on nyt se, mihin lähdetään hakemaan ratkaisuja, johon tämä maakunta- ja sote-uudistus on juuri miettinyt niitä ratkaisuja, mutta että miten pärjätään ja miten viedään tätä kokonaisuutta eteenpäin, niin se on iso kysymys. Samoin on niin kuin lainsäädännöllinen tilanne, että aika moni laki, vaikka se olisi suoraan tästä makupaketissa ykkösessä tai kakkosessa, niin se on jollakin tapaa enemmän tai vähemmän sidoksissa tähän. Eli nämä kaikki nyt lepää siellä odottamassa ja osittain siitä johtuu tämä sote-puolella varsinkin näkyvä problematiikka siitä, että miten valvonta ja muut asiat kulkee. Nämä pitäisi saada nyt liikenteeseen myös, että haasteet eivät ole poistuneet. Yksi iso yritys kampittaa näitä haasteita on nyt hetkeksi jäissä, mutta kyllä jos sen verran otetaan politiikkaa mukaan tähän, niin näyttää, että kaikilla eri puolueilla on jonkinnäköinen ohjelma ja ajatus siitä, että vähintäänkin sote-puolella pitää tehdä jotakin ja tullaan näkemään sitten, että minkälaiseen kokonaisuuteen lähdetään mukaan. Tietenkin toivottavaa on myös se, että ei aloitettaisi ihan alusta. Että me ollaan nähty nyt aika montakin uudestaan aloittamista ja se vähintäänkin vie sen 3-4 vuotta ennen kuin ollaan tässä tilanteessa, missä nyt ollaan. Ja sitä nyt ei soisi enää niin tämmöistä ikiliikkujaa kulkevaksi. Että olisi hyvä pystyä hyödyntämään mahdollisimman paljon siitä, mitä nyt on tehty ja sitten tehdä siihen tarvittavat korjausliikkeet. Mutta siihen me tarvitaan joko niin, että alueellisesti päätetään jotakin asiaa ja siinäkin on omat kommervenkkinsä, mutta täytyy olla joku kokonaisuus, joka näistä asioista päättää ja liidaa niitä eteenpäin. Ja sitten taas toisaalta niin valtakunnallisesti niin hetki heilahtaa ennen kuin meillä on uusi hallitus ja siltä omat linjaukset. Haasteita on, mutta varmaan, jotta kuitenkin päästään eteenpäin tässä tilanteessa, mikä nyt on, niin tärkeää on, että se työ, mitä täällä on tehty, niin saadaan ensinnäkin me paketoitua täällä niin, että sitä voidaan jakaa ja sitä voidaan hyödyntää.
ja sitten se, että ne, ketkä sitä voi hyödyntää, niin ottavat sen aidosti. Meillä on tehty paljon hyvää työtä, muun muassa nykytilan kartoittamiseen. Sitä on tehty niin kuin todella monesta eri näkökulmasta ja eri alueista. Joo, se meidän tilanne- ja tulevaisuuskuva ja siihen liittyvä talousanalyysi ja myöskin toiminnallinen analyysi, niin hyvä paketti on ehdottomasti katsoa sitä koetalousarviota ja sitten myöskin niitä alueellisia simulaatioita ja niistä tullutta materiaalia. Ne kaikki löytyy enemmän tai vähemmän meidän kotisivuilta ja niitä saa täältä valmistelusta. Ja tietenkin meidän porukkaa myöskin niin kuin mielellään tullaan kentälle kertomaan niistä, mutta siellä on tosi hyvää aineistoa, jossa jokainen niin kuin nykyinen organisaatio pystyy benchmarkkaamaan sitä omaa toimintaansa aika monestakin eri näkökulmasta. Ja voi miettiä jo nyt, että mitä asioita kannattaisi ehkä tehdä toisin, tai mistä ottaa oppia, tai missä ehdottomasti pysyä sillä linjalla, minkä on aikaisemmin jo valinnut, koska se näyttää olevan se järkevä ratkaisu. Ja mä toivon, että näitä materiaaleja aidosti hyödynnetään ja katsotaan nyt sitten, mitä jatkossa tehdään, mutta toivottavaa olisi, että päästään sellaisen ratkaisuun, että myöskin viime vuoden osalta talous- ja myöskin toiminnalliset jutut kerätään kirjoihin ja kansiin ja tehdään niistä analyysiä, koska näyttää siltä, että tässä on tietynlainen taitekin tapahtumassa valitettavasti vaan niin kuin siihen haasteellisempaan suuntaan. Eli se, että nyt on katsottu alueita, on avannut myös alueilla silmiä, ja sitten kun niitä on katsottu myös rinnakkain alueita, niin sitten se antaa vähän semmoista laajempaakin näkökulmaa, ja ihan konkreettisia kehitystarpeita eri sektoreilla on nostettu, ja sitten myös löydetty tavallaan semmoisia mahdollisia ehdotuksia, että miten näitä asioita voisi viedä eteenpäin. Joo, siellä on erilaisia palvelupolkuja tehty vähän niin kuin kaikissa toiminnoissa, ei pelkästään soteessa, vaan myös muissakin. Ja sitten tosi merkityksellisiä on ne niin kuin tavallaan mietinnät ja harjoitukset ja myöskin niin kuin materiaali, mikä on kertynyt siitä, että mitä voitaisiin sitä integraatiota hoitaa, ja sitten taas toisaalta, miten voitaisiin tehdä tätä niin kuin monialaisen maakunnan integraatiota. Ja se, millä on tavallaan mittaamaton arvo, mutta että sitä ei pidä missään nimessä väheksyä, on se, että tässä on kyllä opittu ymmärtämään toisten tekemistä ja sitä, mitä niin kuin missäkin organisaatiossa tapahtuu, mikä se tarkoitus on, ketkä sitä tekee. Ja sitten semmoinen yleinen muutosvalmius on huomattavan paljon parempi kuin mitä tämän prosessin alkaessa. Että kyllä varmasti niin kuin seuraava harjoitus on jo taas askeleen verran helpompi. Sitten meillä on erilaisia juttuja, esimerkiksi pelastustoimessa on syntynyt ihan tämmöisiä koko pohjoisen alueen yhteistyökuvioita, jotka lähtee eteenpäin. Kiinteistöpuolella on tosi mittava kartoitus tehtynä. Ja sitten näissä sote-asioissa on jo tiettyjä asioita linjattu, että voidaan yhdenmukaistaa kriteereitä tai jopa tiettyjä niin kuin maksuja ja niin edespäin. Eli niihin on valmiit esitykset ja ehdotukset. Samoin on katsottu läpi tätä joukkoliikennekuviota, mitkä sen ratkaisut voisivat tulevaisuudessa olla. Markkinakartoitus on tehty sekä kasvupalveluista että sitten myöskin sote-palveluista. Se on tulossa nyt ihan kohta julkiseksi. Eli nämä kaikki on sellaisia, joita kannattaa hyödyntää. Sitten ICT-puolella siitä tuntuu olevan sellainen yleinen yhteisymmärrys, että yhteistyötä pitää pystyä jatkamaan ja siinä meidän pitää löytää ne hyvät askelmerkit ja sillä puolellakin on aika monta semmoista selvitystä ja toisaalta ihan niin kuin hankinnan pohjakartoitusta tehty, joka kaikki on tiennyt aikaisemmin jo, että ne pitäisi tehdä, mutta ei ole löytynyt sitä kotipesää eikä resursseja tehdä sitä ja ne on nyt niin kuin tehtynä. Samoin meneillään on tämmöinen sopimusten kartoitus ja siirtäminen tuonne Cloudia, jossa meillä on niitä oikeustieteen opiskelijoitakin hommissa, niin nyt kyllä kannattaa hyödyntää se, että heidän työpanostaan ja saadaan silloin niin kuin kattava selvitys siltäkin osin sitten vietyä niin kuin loppuun asti, niin voidaan sitten hyödyntää niitä jatkossa. Hurjasti hyvää työtä. Ja sitten voisi melkein sanoa tosiaan, että yhteistyö on ehkä yksi sellaisista tavallaan, että me on rikottu niitä ehkä niin alueiden ja organisaatioiden rajoja ja nyt on päästy niiden yli ja pystytään tekemään eri tavalla yhteistyötä. Kyllä, ja sitä rajojen rikkomista on tehty sekä täällä valmisteluorganisaatiossa, erilaisissa päättävissä ryhmissä meillä ja ohjaavissa ryhmissä, mutta myös siellä kentällä. Ja mä pidän tärkeänä myös esimerkiksi sitä muutoksen tukiprojektia, jossa nyt on toinen setti meneillään esimiehiä koulutuksessa. Ja
Vaikka nyt tietenkin siinä se yksi iso asia on ollut koko ajan tämä maakunta- ja sote-uudistus, mutta kyllä siellä on myöskin sitä verkostojen luomista ja sitä muutoksen johtamisen valmiutta yleisesti ottaenkin nostettu. Ja sen osalta niin nämä ryhmät, jotka nyt on startanneet, niin me viedään ne loppuun asti, eli se muutoksen tukiprojekti kestää tuonne joka tapauksessa heinäkuun loppuun asti, ja se toimii liiton alustalla. Muitakin tämmöisiä, meillä on tämä digitukipilotti, joka on ollut, niin sekin niillä pelisäännöillä ja ratkaisuilla, mitkä on olemassa, niin jatkuu, ja siitä on ehdottomasti hyötyä kaikissa tulevaisuuden tiloissa. Ja sitten meillä on näitä erilaisia erillisrahoitteisia hankkeita liittyen Lapeen. Siellähän on sekä tavallaan tämä Lape-agentit ja sitten on nämä kunta-agentit, joka katsoo tätä sekä tavallaan sote-näkökulmasta että sitten OKM-rahoitteisena enemmän sitä sivistyspuolen näkökulmaa. Ja sitten meillä on näitä erilaisia OT-ryhmä ja siihen liittyvä toimintamalli ja sitten tämmöinen sote-koordinaattori. Ja näiden osalta me nyt sitten käydään läpi näissä meidänkin orgaaneissa sitä, että miten niitä jatketaan, miten niitä ohjataan ja mikä on se tavallaan toiminnallinen kotipesä niille nyt sitten erilaisissa tulevaisuuden tiloissa. Joo, tuosta muutoksen tuki siitä esimieskoulutuksesta, niin sehän on tosiaan, sanotkin sen, mutta korostan vielä, että se on hurjan hyvä, koska kuitenkin niin voisi sanoa, että tällä julkisella puolella niin muutosta tulee joka tapauksessa ja siksi esimiehellä on tosi hyvä käydä tämä koulutus ja niin kuin ne ryhmät, mitkä nyt on, niin viedään loppuun asti, koska varmasti se semmoinen muutoksen hallinnan ja se esimiestysnäkökulmasta muutoksen takia, niin se on varmasti hyödyllistä. Joo, se ei varmasti mene missään tilanteessa hukkaan ja muutoksen tavallaan kourissa me joka tapauksessa kyllä olemme nyt ja sitten jatkossakin, niin se on kyllä semmoinen, josta kannattaa nyt ne, jotka on ryhmissä mukana, niin kannattaa kyllä hyödyntää tämä tilaisuus ja myöskin se, että nämä lähettävät organisaatiot on antanut mahdollisuuden osallistua tämmöiseen, niin kyllä kannattaa käyttää tämä tilaisuus hyödyksi. Miten Marjukka, meille tuli tuolta kysymys niistä sopimuksista, eli tehdään sitä sopimuskartoitusta ja siirtoa sinne Klaudia-järjestelmään. Kysymys kuuluu, että onko tälle työlle enää tarvetta, miksi sitä tehdään? Osaatko vastata? No, tämä kuuluu varmaan Leena naapurihuoneesta. Tämä kuuluu niihin asioihin, jotka myöskin sit käydään tarkemmin läpi tuolla esimerkiksi meidän Joryssä huomenissa. Mutta kyllä me nähdään, että tämä on kaikilla alueilla tehty nyt tämä sopimuskartoitus. Tämä on erittäin tärkeää materiaalia ja myöskin analyysiä sitten jatkoa ajatellen. Eli jos ja kun seuraava kierros tulee, niin tämä on hyvä nyt tehdä. Ja nyt varsinkin kun meillä on siihen vielä resursseja näitä oikeusopiskelijoita, niin se kannattaa kyllä hyödyntää. Kyllä siitä kunnallekin on ihan varmasti hyötyä, kun saadaan se lopputilanne selville, että miten se oma sopimuskokonaisuus versus muiden sopimukset, niin miten se istuu ja minkälaiset asiat siellä on taustalla. Niin ei siitä missään nimessä haittaa ainakaan ole kunnalle tai lähettävälle organisaatiolle. Sitten meillä on tietenkin näitä tiettyjä erillistoimintoja esimerkiksi ELY-osalta, jos meidän pitää käydä keskustelu siitä, että kannattaako niitä siirtää tässä vaiheessa vai aletaanko hetkeksi holdiin ja miten tehdään. Mutta nämä on yksityiskohtia, jotka sitten käydään taas läpi tuolla meidän johtoryhmässä ja sitten muissa orgaaneissa. Onko meillä muita kysymyksiä vissiin ole? Jos siellä nyt joku linjalla jotain pohtii, niin kannattaa heittää pikaisesti sinne kysymys. Muuten mä luulen, että me on aika lailla käyty meidän nämä setit läpi. Tätä valmistelua ja tätä... No tulipas kysymys. Kiitoksia. Otetaan se. Vaarantuuko liikesalaisuus, kun ne ovat kolmannen osapuolen tutkittavana? Ei vaarannu ja me kaikki tiedetään, miten julkisella sektorilla osataan kyllä pitää tämmöiset asiat omana tietonamme ja vaikka sinne opiskelijatyövoimaa, niin he ovat alan tulevia ammattilaisia ja ymmärtävät kyllä, että ne tiedot eivät ole menossa yhtään mihinkään, että ulkopuolisten korviin tai silmiin, eli ei vaarannu, voitte kyllä siirtää ne sopimukset ihan huoletta tänne kokonaisuuteen.
Mutta haluan tässä vaiheessa, kun tämä prosessi nyt tässä etenee kevään mittaan, niin katsotaan sitten, että mitkä on ne tavat informoida jatkossa ylipäätään niin kuin tästä kokonaisuudesta. Voi olla, että pidetään joitakin skybejä, ne on enemmän tai vähempi sitten kaikille avoimia. Haluan kyllä nyt sanoa todella ison kiitoksen kaikille teille, jotka olette olleet mukana tekemässä tätä isoa hanketta ja ilman sitä porukkaa ja sitä sitoutumista ja sitä ammattitaitoa, mikä tässä on ollut mukana, niin me ei missään nimessä oltaisi siinä tilanteessa, missä nyt ollaan niin positiivisessa mielessä, mitä kaikkea on saatu aikaiseksi. Ja mä kyllä toivon syvästi, että tätä osaamista ja yhteistyön henkeä päästään jatkamaan sitten jollakin harjoituksella mahdollisimman pian. Täällä nyt alkaa tämä kysymyspalsta täyttymään. Nyt päästään, Marjukka, tässä luultiin, että lopetellaan, mutta ei lopetella. Katsotaan kysymykset loppuun. Ensin tai seuraava, miten paljon loppuun ajaminen työllistää organisaatioita vai tehdäänkö alasajo POP-maakunnassa? Ilmeisesti tässä tarkoitetaan nyt näitä lähettäviä, tai siis muita organisaatioita ja versus sitten valmisteluorganisaatio. No kyllä varmasti niin kuin se valtaosa työstä tehdään täällä valmisteluorganisaation piirissä, mutta totta kai ne, jotka ovat mukana niin kuin tietyissä kokonaisuuksissa ja työryhmissä, niin kyllä sitäkin työpanosta jossain määrin tarvitaan. Ja sitten jos me nyt päästään johonkin yhteisymmärrykseen siitä, että joitakin kokonaisuuksia mahdollisesti jatketaan, niin se silloin tarkoittaa sitä, että myöskin niin kuin nämä mukana olevat organisaatiot sitoutuu siihen, joka sitten voi tarkoittaa sitä, että siellä on sitten vielä jatkossakin tähän liittyvää hommaa. Että ensimmäisenä minulla tulee mieleen ainakin tämä Controller-verkosto, jonka työpanos on ollut tosi iso ja merkittävä, niin sitä me tarvitaan varmaan ainakin tähän lukujen keräämisosastoon vielä tässä kevään mittaan, mutta se on nyt jo tuttua työtä, niin se prosessi on järkevä ja vähän helpompi ja varmasti kivuttomampi viedä läpi sitten kerran vielä. Sitten on kysymyksiä noihin jatkosteppeihin liittyen. Kysymys, tuleeko vapaaehtoisia yhteenliittymiä? Tämä on nyt sitä meidän seuraavien kokous- tai noiden toimielinten kokousten asioita, mutta ei varmaan voi muuta kuin heitellä arpanoppia. Tämä on enemmän sellainen arvota kysymys, että mitä niin kuin tässä tilanteessa tulee tapahtuu meidän maakunnassa ja mitä jatkossa. Että meillähän ei ole semmoista varsinaista plan B:tä. Toki ollaan käyty erilaiset skenaariot läpi, että mitä ne voi olla, ja niistä on keskusteltu jo viimeksi johtoryhmässäkin. Ja poliittiselle ohjausryhmällekin niitä on esitelty ja vaatii nyt sitten sen keskustelukierroksen, missä tuossa puhuttiin, että käydään ensin se keskustelu siinä meidän johtoryhmässä, sitten poliittisessa ohjausryhmässä, kuntien kesken ja näiden kaikkien organisaatioiden kesken ja sitten vedetään yhteen se, että onko tahtotilaa sitten tehdä jotakin vapaaehtoisesti. Sinänsä niin kuin uusia asioita valmistelun, kun täällä joku kysyy, että jatketaanko ilman lakeja ja niin edespäin, niin ei, ellei toisin alueellisesti päätetä. Tai jos valtakunnallisesti tulee jotakin muita linjauksia. Mutta toistaiseksi niin kuin tämä enemmän keskittyy nyt siihen, että hallitusti ajetaan tämä hanke alas ja kerätään siitä kaikki ne tiedot ja osaaminen, mikä mahdollista on. Niin, eli tämä uudistus, mitä nyt ollaan tällä hallituskaudella tehty, se on mennyt päätökseen, kun hallitus erosi ja sen jälkeen on tullut, että tämä viedään hallitusti alas. Ja sitten seuraavat stepit niin on sitten joko täällä alueet sopivat ja sitten ne toimielimet sopivat sitten seuraavista stepeistä tai sitten tulee VM tai muun ministeriöiden kautta seuraavia steppejä. Sellainen tietty yhdessä tekemisen ajatus ja myöskin niin kuin tarve ja tahtotila selkeästikin on olemassa, mutta se vaatii tosiaan nyt sitten ihan erilliset linjaukset. No sitten kysymys varmasti on, mitä melko moni miettii, että sujuuko valmistelijoiden paluu omiin organisaatioihin kivutta? No huomenna on valmistelijat koolla meillä. Varmaan huomisen jälkeen olisi helpompi vastata, mutta tuntumalla. Huomenna on valmistelijoiden palaveri kovan luokan ammattilaisia, jotka on ollut tosi niin kuin, enemmän kuin 100% panoksella, riippumatta sitä prosentista, mikä työaika tähän on ollut käytettävissä, niin tekemällä täysillä uutta, niin kyllähän se vähintäänkin henkisesti niin kuin
pistää hetkeksi niin kuin miettimään, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Mutta lähtökohtaisesti, kun suurin osa porukkaa on erilaisilla yhteistyösopimuksilla, niin tälle hallinnollisesti se enempi tai vähempi tapahtuu kivutta. Eli siihen on prosessi olemassa ja sitten aika monessa tilanteessa on vielä sellainen tilanne, että näille henkilöille ei ole välttämättä tehty sijaisjärjestelyjä, jolloin se niin kuin paluu on varmasti niin kuin kaikista ehkä niin kuin joustavin, mutta toisaalta myöskin sitten tämän valmistelun niin kuin järkevän paketoinnin näkökulmasta niin varmaan myöskin pieni riski, että kuinka nopeasti sitten sitä paluuta odotetaan ja halutaan. Normaalit oikeudet, mikä lähtiessä on ollut se porukka, joka on yhteistyösopimuksella, niin sehän on vaan niin kuin ikään kuin ollut lainassa meillä täällä, eli käytännössä kyseinen organisaatio on myynyt näitä palveluja tälle valmisteluorganisaatiolle, eli oikeudet ja velvollisuudet sieltä lähtevästä organisaatiosta niin eivät ole kadonneet. Ja huomenna sitten tosiaan valmistelijoiden kanssa varmaan käydään sitä semmoista tarkempaakin keskustelua näistä asioista, että miten tämä sujuu. Nyt meidän chattipalsta on hetkeksi ainakin hiljentynyt. Hei, tämä on ollut opettava reissu ja ollut mukava pitää näitä tämmöisiä infohetkiä ja meillä on ollut tosi hyvin porukkaa linjoilla ja kuultu, että siellä on ollut paljon porukkaa myös niin, että olette kokoontuneet sinne palaveriin tai muihin neukkaritiloihin kuulemaan aina näitä meidän suurin piirtein joka kuukausi näitä on pidetty näitä katsauksia. Että ilmeisemmin ihan hyödyllisiä, kun on porukkaa pysynyt säännöllisesti aina kuukausi toisen jälkeen linjalla. Että kiitos aivan älyttömästi siitä. Ja tässäkin prosessista ollaan varmaan opittu se, että tämän tyyppinen, joka tietyllä tapaa on ehkä tasa-arvoisimmin kaikkien saavutettavissa, tämmöinen Skype-keskustelu ja nyt varsinkin kun alkaa näyttää siltä, että joka kerta on ollut enemmän myöskin kysymyksiä tälleen niin kuin chat-tyyppisesti, niin ihan seuraaviin prosesseihin niin kuin semmoisena hyvänä ideana, mitä aika moni maakunta on meitä kopioinutkin, niin tämän tyyppiset keskustelut on tarpeen ja näytti kyllä siltä ainakin ja palautteen perusteella, niin ehkä tälleen keskusteluhenkisesti tämä on kaikista parhaalla tavalla mennyt eteenpäin. Joo, tämä on meillä elänyt semmoista oppikulkua, mutta näin se kuuluu mennäkin. Ja tosiaan nyt kun kuitenkin tämä hallittu alasajo tässä kesän mennessä tai viimeistään kesän aikana tehdään, niin edelleenkin me pyritään yhtä lailla aktiiviseen ja avoimeen viestintään asioiden osalta, eli kannattaa seurata sekä meidän kotisivuja, Facebookia, Twitteriä ja YouTubessakin varmasti tulee olemaan jonkinnäköistä videopätkää jatkossakin. Ja myöskin meidän valmistelijoista aika moni on varsin aktiivinen sosiaalisessa mediassa, niin sitä kautta saapi tietoa ja aina saa ja pitää kysyä. Mutta me toivotetaan teille kaikille suuret kiitokset tässä vaiheessa ja myöskin kaikesta huolimatta mukavaa kevättä. Lunta näyttää tulevan nyt jo niin paljon, että ei tämä ihan keväältä vaikuta. Ei tuo varmaan ole sulanut juhannukseen mennessä. Mutta kiitoksia ja hei hei. Kiitos.